tulossa tommonen 4 järven kierros. Koska kalaa ei näillä tavallisilla reissuilla tuu. Me lähdetään kokeilemaan semmoista 12 tunnin settiä, missä me kierretään tämän seudun lähijärvet, semmoista järvet, mihin meillä on pääsy jollekin veneelle tai oma vene siellä. Niin annetaan jokaiselle järvelle 3 tuntia siirtymineen aikaa, eli noin 2 tuntia per järvi. Ja sitten kaikilla mahdollisilla kalastustavoilla heitellään vähän siellä, vetouistellaan, pohjaongitaan, jigaillaan. Yritetään kaikkemme. Yritetään joku vonkalle napata. Niin, ja siis pääkalanahan meillä olisi saada se kuha. Siis kunnollinen kuha. Pientä on tullut aiemminkin, mutta joku mainittava kuha. Sellainen, jonka oikein kehtaisi näyttää vaikka kameralle. Kyllä. 3 näistä 4 järvestä on kuhaa. Yhdellä ei oikein ole mitään arvokalaa sillä tavalla, mutta siellä on paljon urheilukalastukseen sopivaa kiihkeätä haukea, mitkä nappaa aika hyvin ihan vetouistellessa kiinni. Jos ei me mitään muuta sinä päivänä saada, niin ehkä me saadaan edes 1 hauki. Tulis nyt edes 1 särki. Semmosta me lähdetään tekemään. Ja viimeisellä järvellä sit saadaan ottaa olutta sitten. Sauna lämpiää ja tulet laitetaan ja kaiken näköistä. Ehkä laittaa pieni pätkä sitten semmoistakin elämää näytille viimein. Vähän kun lämmitellään noin viikon päässä siintävää reissua varten, niin ollaan saatu 1 kala. Joo. Näyttäisit se meille? No minäpä näytän sen tuolta sankosta kuule kohta. No. Nyt näytetään. 1 kala. 2 puolikas ahven. Voi olla 300kin, ihan fileahven. Kyllä se ihan kunnollinen kala on.